Remo täällä ja tämän vuotuinen matka mestaruuteen alkaa tästä videosta. Vielä tässä vaiheessa 0 huttipeliä tilillä, mutta tavoitteena on, että sarja loppuun mennessä niitä on siellä aikamoinen liuta ja sit siihen päälle vielä ykkösdivarin mestaruus. Tää video on suoralla kommentoinnilla, mut nyt pitää selittää vähän mun ideologioita tänne tulevan sarjan suhteen sun muuta tämmöstä. Kuten muistatte, viime vuonna taisi mennä about jouluun se sarja, kun mä tein sen noin 30 osassa silleen, että mä nauhoitin joka ikisen matsin. Siis joka ikisen matsin. Se oli kyllä aika paljon. Paitsi sitten vikalla kaudella, kun mä feilasin ekalla kerralla sen ykkösdivarin, etten voittanut mestaruutta, niin sit mä kelasin ne 7 peliä eteenpäin siitä. Mut joka tapauksessa niin tänä vuonna mä en oo tekemässä silleen enää, vaan mä ajattelin tehdä silleen, että 2 episodia per divisioona. Viime vuonna saattoi tulla 3 ja lopussa jopa 4. Et 2 on se maksimi nyt tässä kohtaa. Ainakin kakkosdivaria, sit voidaan katsoa, miten hommat menee, koska mä oon aika itse varma siihen, että kyllä mä sitten kakkosdivarin ainakin pääsen ykkösellä. Niin ajattelin tää systeemi menevän silleen, että se eka video siitä divarista, niinku tää kymppidivari osa 1/2, on semmonen, että mä pelaan 2 peliä ja niistä sitten ottelukoosteet tähän ja that's it. Sitten ajattelin tehdä silleen, että jälkikommentaariolla alkais nauhoittaa sitten, kun 2 peliä on jäljellä esim. Divisioonan mestaruuteen siitä divisioonasta. Ja sit kattoo, että sitten vähimmäismäärä on 2, mut voi tulla enemmänkin pelejä sitä mukaan, jos mä häviin niitä. Sitten siihen toiseen osaan, mutta se olisi sitten jälkikommentaariolla. Että tästä täytyy kysyä katsojilta, että mä aloitin viime vuonna tekemään pikkusen noita jälkikommentaariovideoita, kun tällä hetkellä näyttää tää sitten täältä 76 000 pelaajaa saanut NR-pleikkarille tässä vaiheessa. Että niistä palaute oli ylipäätään aika hyvää, mutta miten on sitten loppujen lopuksi? Itse kaavailin silleen, että kannattajia olisi tälle kyseiselle formaatille about puolet ja puolet, joten sittenhän voi tehdä silleen, että vuorottelee suora kommentaarion ja sitten jälkikommentaarion kanssa. Joten tässä ekassa videossa mä menen siis pelaamaan 2 peliä tonne, sit toisessa versi kymppidivarissa sit sinne niin. Ja kymppidivarin jälkeen tulee varmaan joukkuepäivitys nyt tässä, kun mä en näitä muita enempää tee kuin tän 2 MM-osaa. Niin mä vedän tän kymppidivarin tällä palavan käyttäjän pakettijoukkueella, mikä siis on, mitä on. Se on osaltansa hidas, ylipäätänsä aika hidas ja heikkokin sanoisin, kun täältä löytyy tämmöstä äijää, mitä mä järkkäilin tänne. Ei täällä loppujen lopuksi niinku mitään semmosia hyviä pelaajia, niinku edes 84 tai silleen tasoisiksi ohku, ehkä Grabner, Pearson ja Gordonilla on 90 aloitukset, niin se on kyllä ihan jees. Eikä pakistoista, no ehkä Daily nyt jokseenkin. Mut muuten ei. Voi katsoa nää erikoiskentällistä vielä. Mulla ei ole yhtään synergiaa päällä. Mä en niistä nyt välitä tässä vaiheessa. Meni tän itsessään joukkueen väsäämiseen, että erikoiskentällistäkin muokkaamiseen meni aikaa aika paljon valmentajalle. Tässä tapauksessa ei ollut oikein väliä. Matt Murray siis mulla maalissa täällä näin. About 7 tonnin rahaa mä en sitä käytä vielä. Mä säästän sitä sitten tonne lokakuun alkuun, kun mä teen tiimipäivityksen. Koska ennen lokakuuta mä en kuitenkaan pelaa muuta kuin täällä kymppidivarissa nää 4 peliä. Joten eka pelin näillä kokonaan untreilable pelaajilla. Hyvä yhteys ja ensimmäiseen peliin. Tähän voi hupis tulee vastaan Greenhead 05. Okei. Selvä. 89985. Jätkällä heti joku Patrice Bergeron siellä, kun mulla on joku 86. Onko Touré? Ja sit sanon 88, mut loppujen lopuksi Couture ja Bergeronin ero gameplay on varmaan pikkusen isompi kuin se 2 pykälää kokonaisuus, mitä se näyttää mukamas. Tästä lähtee eka aloitus. Mulla on nyhän nämä samat Pittsburghin paidat, eli toinen gameplay-video putkeen samoilla paidoilla. Ja sitten mä päästän sen heti karkuun ja ei saa tulla avausmaalia tästä. Ei, ei saa. Noniin, pelin taso ensimmäisen 4 minuutin aikana ei ole häikäisyt, ei ollenkaan. Mutta mä kuitenkin lähtee avaamaan peliä. Pearson on kuulemma hyvä. Mä en nyt voin olla tosta mitään mieltä vaan, mutta sieltä tulee Pearsonin koitti avata syöttöä sinne vasemmalle puolelle. Hei, mun kätisyys pitäisi olla kunnossa. Oi, aika maali! Arvatkaas millä veivillä se tulee! Se tulee! Sillä veivillä, mistä mut on tunnettu, se on se yksi juttu, mitä olen yleistänyt käyttänyt. En mä nyt voi tosta mitään kunniaa ottaa. Maali mikä maali. Niitä on vähän erilaisia, mutta ne on kuitenkin kaikki aina yksi maali. Ja läpi ajoon rysty veivi! Ei saa ihan! Ei saanut ihan paikkaa, vaan timer viivasta. Vähän sieltä pomppii Nick Foligno. Matt Murray ottaa, Murray on biisti. Oi, ja mä näin sen syöttöpaikan, mä otan sen pois. Erittäleks sillä on vaan 75, en tiedä. Oi, että mikä pamautus siitä. Lätyllä tonne noin. En osaa syöttää. Satunnainen Bergeron, se Hemski on nopea. Se tulee suoraan vaihdosta. Ja se pamauttaa itsensä 2-0 siitä, niin pamauttaa itsensä läpi ajoin, olin sanomassa, että maali tuli liian nopeasti, en ehti jos ajattelee. Muutenkin tässä gameplay-kommentaariossa semmonen solid 2 kuukauden tauko. Lörtsy. Menee ohi maali.
Pitää muuta tutkia, että mitäs täältä saa coinsia nyt näistä peleistä nyt tänä vuonna. Aika solid C plussaa, about pientä viemistä, mutta niin kiekonhallinnassa, mutta jatka on vetänyt enemmän. Koitin ekaa kertaa lämmäinen syöttöä tänä vuonna. Nyt menet kunitsija, teet sen. Vähän hidas rystyveivi. Jam, jam, jam. Nyt tulee maali. Ai ai, rystyveivi. Ammattilinen rystyveivi. Heti ekassa pelissä, Huttissa tänä vuonna. Totta kai. Mitäs muutakaan? Mitä muuta voi odottaa? Oi voi, painoitko X:ää? Otit siitä jäähyn. Automaattinen jäähy siitä, niin. No en mä nyt sulle salunut syöttää. Nyt Daily, vähän vauhtia. Kyjää. Oi, Pukchopilla estin maalin. No näin, toisen rakeen 3-0, aika solid lukema tällä hetkellä, mutta täällähän mennään vasta 10 divaria ja joukkuekin on mitä sattuu. C-stä B-hän nyt menty tässä näin. Ja about samanlaisena, peli jatkunut ensimmäisen erän jälkeen. Ja taas, joku on välissä, mut sit saat kyllä itses kanssa ihan hakoteilla, koska X:ää ei vaan saa painaa enää, sä haluat pysyä poissa boksista. Ja ihan lörtsyjä taas lähtee sieltä. Nyt maali siitä, eikä! Noniin, nyt siitä niin, läpi menee, rystyveivi, rystyveivi! Rystyveivi! Ja neljän muna! Tanner Pearson, no, tolleen se vaan menee, 8-8 nopeudella, jätkähän polkee. Noho, tuleeko jäähy? Vedetäänkö veivi ilman veiviä? Ei, vedetään vaan timer. Oi että mikä pamautus! Ja Duclair! Mikähän ihmeen? Siis nää näyttää nää maalit ihan hölmöiltä, kun näillä maalivahdilla on ihan uudet animaatiot. Aha, Gibsonin päästämishighlight. Älä jaksa, no okei. Okay. 15 sekuntinen loppu. Youngstar, North America tiimin maalivahdi. Hävitty. Tappelu. Maalivahdit ei vieläkään pysty tuulettaa. Kuusi muna. Solid lukemat näin ekaksi peliksi. Ja rahaa tulee about sen saman verran. Mitä? 600 suoritus, taitobonus, fani. 1240. Se on kyllä aika hyvin, sanoisin. A miinusta puolustuksesta. Hyökkäys oli aika jyräys. Lopulta vielä on kaksi, mutta ei se tuossa lopussa edes yrittänyt enää. Kyllä tässä pelaamalla saa rahaa, se on kyllä hyvä. Aha. Mistä tässä mukamas näkee, että mikä loukkaantuminen tuolla on? En tiedä. Onko se jalkavamma? Oli. Ottelu numero 2 vastaan. Hyvällä yhteydellä varustettuna. Taka JJ1 Jannut. En tunnista sen parasta pelaajaa tällä kertaa. Mä oon kotona. No se oli Backlund, elikkä en tiedä. Se on varmaan 86 tuo Backlund. Mutta tästä näin lähdetään taas liikkeelle. Mitäs nyt tässä nyt sitten pomppii? Kattokaa tuota pelituulia. Kun se saa kiekko, niin se vetelee tommosia, niinku tommosia 45 degree katteja koko ajan. Et se niinku koittaa sitten harhauttella mua niinku pois sen tieltä, sitten et se pääsis alueelle tai jotain. Se on aika tehokasta ja se näyttää mun mielestä kyllä tosi ärsyttävältä, että jos haluatte ärsyttää mua sitä pelissä, niin käyttäkää koko ajan 45 degree katteja. Nihkeen 0-0, ei kyllä kummallakaan ollut paljon paikkoja, ehkä tällä vastustajalla oli vähän enemmän luonnostaan. Näyttää yllättävän tasalta. Kattokaa aloitusvoitot 1-0. Ei ollut yhtään pelikatkoa koko erässä. Ai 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 ai. Oi mikä PM kyllä. Näin se käy. Eka maali tässä pelissä vasta jossain puolivälissä. Ja sit se on tommonen kunnon lörtsy. Fred Connolly kolmosketjun laidasta. 8-1 overall. Sieltä lähtee. Mäkelini ei mahda yhtään mitään, kun oli semmonen snaippi taas. Ai ai ai, taas kyllä vähän pomppi matkalla. Nyt on maali. Eikä tolppaa, se osuu taas vaihteeksi. Eikä taas siitä vaan timeri ei mene. Mutta mitä?
ei siitä vielä yksi paikka ihan erä lopussa, mutta 1-0 johdosta kuitenkin kolmanteen erään. Statsit näyttävät joltain tämmöttiä. Ja tästä näin ratkaisemaan peliä. Äijä osaa pyöriä, se pitää pysyä poista pyörimispaikoilta. Oi, dump and chase. Ihanaa. Noin, ja lisää one-timer-paikkoja. Mitä? 1.40 jäljellä ja sit tulee jäähy. Ota aikalisä vaan, mulla on aika hyvin alivoimat tulilla täällä, mun ei tarvitse ottaa kyllä aikalisää mun mielestä. Jaa, tässä näin viimeinen minuutti käynnissä, jätkä vetää pitkän. Vikat sekunnit, käykö samalla tavalla kuin draftin finaalissa? Joo, dump and chase vaan, munkin osat, oi että kun pomppii laidasta siihen, niin se oli melkein maali. Ja siitä saman tien one timer paikkaakin vielä puoli minuuttia jäljellä. No niin, tässä ei ole vielä mitään vielä selvitelty. Jääkö oikeesti tämmönen jätkä, joka osaa pyörittää ihan huolella nollille? Noin, siitä purku. Viimeiset sekunnit, ja kyllä vain näin on, että 1-0 on lopputulos. Semmosella hullulla PM:llä. Oho, edellisessä pelissä tuli 6-0 voitto, sit tuli 1200 jotain. Tästä pelistä ei tullut paljon mitään, 863. Mutta se oli se toinen peli, ja mä suoritin sen, mä hoitelin sen. Ja statsien mukaan laukaustenkin osalta, niin nähtävästi ihan ehkä jopa ansaitusti, mutta näin tällä kertaa. Mä Nori 0 peli 7 torjunnalla, huikeeta. Ois se vaan pitänyt ehkä vähän vetää enemmän vaan. Meni pyörimiseksi, tuloksettomaksi pyörimiseksi. Ja saman tien meni myös tämä episodi päätökseensä. Silloin matka mestaruuteen osa 1. Täällä Engillä jatketaan myöhemmin. Näkemiin.